Lantionpohjan tunnistaminen. Sä voit käydä istumaan joko pilatespallon päälle tai sitten paksumman kylpypyyherullan päälle. Ja ihan ensimmäisenä rentoudu siinä pyyhkeen tai pallon päällä. Rentouta sun pakarat, rentouta sun reidet ja hengittele rauhassa syvälle sun kylkiin lantionpohjaan saakka. Ja sitten seuraavaksi lähde hakemaan pieni kevyt supistus ylöspäin. Ajattele niin, että sä tuot täältä lantionpohjasta sun istuin kyhmyjä kohti toisiaan. Ja jännitä hieman ylöspäin. Sä voit ajatella, että sä lähdet kohottamaan palloa ylöspäin ja sen jälkeen rentouta. Pidä koko sen supistuksen ja jännityksen ajan sun pakarat ja reidet rentoina. Nyt sun olisi pitäisi tuntea tää supistus täällä keskiosalla. Tuot istuinkyhmiä kohti toisiaan. Sitten saat rentoutua. Sitten haetaan tänne etuosalle, etukolmiolle supistus. Nyt sä voit hakea tää pienen nojauksen eteenpäin. Ja nyt keskityt siihen, että sä haet sieltä virtsaputken aukon kohdalta supistuksen ylöspäin ja sen jälkeen sä saat rentoutua. Sä voit kokeilla tätä useamman kerran ja vähän houkutella myöskin sitä supistusta, jos tuntuu sille, että ei ole ihan selkeänä heti lähdössä mukaan. Sitten sä voit vielä hakea pienellä nojauksella taaksepäin, tänne peräaukoalueelle. Supista täältä peräaukon seutua ylöspäin ja sitten sen jälkeen sä saat rentouttaa. Palataan vielä tänne keskiosalle ja nyt sä voit ajatella, että sä tuot sieltä isomman supistuksen, vähän niin kuin medusa, lähdet supistamaan täältä suoraan ylöspäin kokonaan ja sitten vielä haet semmoisen pienen ekstra puristuksen, rutistuksen sinne virtsaputkeaukon kohdalle. Ja sit saat rentouttaa. Näiden tunnistamisharjoitteidenkin jälkeen keskity siihen, että sä saat lopussa täysin rentoutettua sun lantion pohjaa.